No mutta oikein hyvää päivää katsojat, hyvää joulukuun alkua ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Mun nimi on Roni the Game. Ei ku hetkonen. Sori, iskin nostalgia nimittäin tänään. Mä julkaisin jotain todella siistiä. Ai! Otetaan tää takki pois, tulee hirveä kuuma. Noniin, sit asiaa. Tänään ensimmäinen joulukuuta mä julkaisin uuden kännykkäpelin teille. Ja sen kunniaksi mä laitan myös kilpailun käyntiin, missä yksi teistä voittaa itsellensä markkinoiden parhaan sähköpotkulaudan. E-Wheels E2 SV2 Pro. Se on tosi hyvä kuulemma. Mä kerron tosta kilpailusta teille myöhemmin lisää, nimittäin nyt mä näytän teille tän uuden pelin. Hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä teille Roni the Miner kännykkäpeli. Kattokaa mä tossa. Okei, ihan pieni pohjustus, että mistä tää kaikki oikein lähti käyntiin. Varmaan moni teistä muistaakin, että tämän vuoden keväällä me järjestettiin koko Suomen laajuinen aarejahti, missä yksi teistä voitti 1000 euron pääpalkinnon. Se onnistui sen verran hyvin, että me oltiin, että okei, tää olisi kiva tehdä, mutta uudestaan ja kännykkäpelin kautta. Moi! Eritti Roni tulevaisuudesta tuli kertomaan asian, minkä toi tyyppi unohti mainita, ja se on se, että peli on täysin ilmainen. Joo, jatketaan. Noniin, näytetään teille tähän väliin tätä peliä. Tää on aivan uskomaton. Mä oon niin ylpeä tästä. Mä niin toivon, että tekin tykkäätte. Nyt ollaan alkunäkymässä. Niin kuin näette, tuossa näkyy pisteesi 146 metriä. Tässä pelissä on siis tarkoitus kaivaa mahdollisimman syvä kuoppa. Ei sen vaikeampaa. Välineet otetaan tosta. Muutetaan mulle hopeahakku ja sitten vielä kultahakku. No niin, nyt päästään nopeammin maan alle. Selitetään näistä kohta lisää. Palataan pelaamaan. Yes, tässä nyt lähdetään liikkeelle. Tässä on Roni ja hän lähtee kaivamaan alaspäin. Tuolla menee tommonen slime, se on vihollinen ja tosiaan täältä maanalta löytyy rautaa, löytyy kuparia ja mitä syvemmälle menee, niin erilaisia timangeja sun muita löytyy. Noni, päästäänkin jo seuraavaan biomeen. Musakin vaihtuu pikkasen, tosta saa vähän kolikoit ja sieltä tulee ensimmäinen tommonen kivi. Joo, mä tiedän vähän ehkä silleen epäloogista, että kaivetaan kuoppaa ja tippuu tommonen kivi sen kuopan niinku etupuolelta, mutta se lisää haastetta. Voi voi, nyt alkaa näkyvyyskin heikentyä, uusi ennätys. Mulla on aika pieni tortsi tällä hetkellä, se on vaan tommonen pieni tulitikku, sen takia mä en näe hirveesti. Tässä tosiaan pitää upgradea näitä välineitä. Sori, mä keskityn nyt, ei pysty puhumaan. Päästäänkö 200 metriin? Come on. Sieltä löytyy kristalli 1/55. Oi, siinä oli tämmönen slime. Onneksi hyppäs eri suuntaan. Täällä löytyy siis myös erilaisia mobeja, mitä syvemmälle menee. Nyt mulla ei ole kyllä mitään ajoa, että mihin mä oon menossa. Ui, löytyi chesti. Avataas tosta. Tuli vähän legendaarisia airbagseja. Oi, peli jatkuu. Ja tossa kun löytää chestin, niin on hetken aikaa kuolematon, ettei saman tien tipu chesti päälle. Ui, tuolla on taas tommonen slime! Reppu on tosiaan täynnä, niin nyt mä en saa kerättyä noit orei, mutta mennään nyt niin syvälle kuin pystyy. Aikanaan oli semmonen sivusto kuin Miniclip! Ja siellä oli semmonen peli kuin Motherload, joka oli ihan sairaan hyvä peli. Ja ei! Mä tipuin suoraan slimin päälle. Never dig straight. Niin me otettiin sit tosi paljon inspiraatiota tähän peliin. Nyt tosiaan kun mä hävisin, tossa on mun uusi ennätys 300 metriä ja mä myin noin kaikki mun oret ja sain siitä noin paljon rahaa. Nyt kun mulla on massia, niin mä pystyn päivittämään isomman vyölaukun. Nyt se on reppu. Ui, nyt mä vahingossa päivitin mulle platinahakun. No se käy. Tulitikku muuttuu sytytyttimeen. Ja hyvät naiset ja herrat, tässä löytyy myös eri hahmoja. Löytyy Kevin, löytyy Daniel. Daniel totta kai voittaa aina kaikessa, niin silloin enemmän elämiä kuin meillä. Ja sit löytyy neljäs hahmo, ja mä en tiedä kuka tää hahmo edes on. Joten jos joku teistä pääsee tänne saakka, niin lähettäkää mulle kuva vaikka Instassa. Mä nyt pelaan itselläni kuitenkin. Voi löytää myös erilaisia tavaroita, mä oon löytänyt muutaman, ja niitä pystyy valita muutaman käyttöön. Kans tosta noin hevosen kenkä, ja otetaan otsalamppu, niin nähdään enemmän. Spinna taas onnenpyörää, mitä sieltä tulee. Ei! Dynamiitti. Se käy, se käy. Kattokaa tää. Tästä tulee pieni easter egg. Kun kävelee tänne vasemmalle, niin siellä tulee tuttu auto. Ja sitä kun painaa... Siitä kuuluu pieru ääni. Parasta.
Joo, mennään eteenpäin. Näytetään noita power-appeja teille pikkasen, kun painaa tuota porakuvaa, niin prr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 
No ne on tommosia, että jos tulee hätä, niin sit pystyy käyttää ja niissä on cooldownit kans. Hui! Mitä mä aina säikätän tässä? Tää on vaan kännykkäpeli. It's only a game! Oi, sieltä toinen krystalli. Krystalli. Ui, ku platinahakku hakkaa muuten lujaa. Prrrr. Oi! Oi! Vitsi. Tämä on näin huono. Koitetaan tehdä vielä uusi ennätys tähän loppuun. Käytetään tommonen pommi. Bum! Nyt tosiaan näkyykin vähän pitemmälle, kun mulla on toi otsalamppu ja isompi kynttilä. Ui, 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 juma. Ui, löytyi hopeet, nice. Siitä saa hyvin massia. Ja reppukin mahtuu vielä jonkin verran kamaa. Vitsi, näitä slimeja on paljon. Ai, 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 idiootti. No, jatketaan. Ui, älä nyt, älä nyt. Se seuraa mua. Ah, ui, vitsi, kultainen chesti. Mennä sinne. Mitä löytyy kultaisesta chestistä? Hanskat. Oi, nyt tulee skeletonei. Kultaa löyty. Nice. Mun kaveri Johannes on koodannut tän pelin. Ja mä en edes tiedä kaikkia biomeita, mitä täältä löytyy. Ei vitsi, mun pitää mennä nyt tonne oikealle ja... Pitikö mennä puhua? Tässä on siis yli 10 erilaista biomeja ja erilaisia vihollisia tuolla maan alla. Mut mä ehkä jätän teet mieluummin löytämään ne, kun näytän ne kaikki itse. Okei, mä pääsisin niin syvälle. Tässä nyt tää peli on kokonaisuudessaan ja tosiaan se kisa on seuraavanlainen. Se teistä, kuka saa kaivettua syvimmän kuopan, voittaa sen sähköpotkulaudan. Ja hakkerit, älkää yrittäkö, me tarkistetaan ykkössuoritus, että se varmasti on legit. 336 metriä, onkohan mä tällä hetkellä ykkönen? Olet top 1%, come on! Tosin nyt kun tätä vielä julkaistu, niin on 8 pelaajaa, että voi olla, että päästä vähän syvemmälle. Ei muuta kuin hauskoja pelihetkiä ja vielä kerran hyvää joulua. Mun nimi on Ronny Back ja me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi. Moi, minä täällä taas. Hei, semmonen juttu, että jos sä teet Ronny the Miner -pelistä pelivideo, niin linkka se mulle vaikka Instagramissa, niin mä käyn sitten kommentoimassa ja tykkäämässä siitä. Ei muuta, moi.